Medioso-info. Tiedon tietäjät. Tervetuloa tänne Tiedon tietäjiin. Tämä on jakso 4. Tämä on ainakin Halloween-spesiaali, koska meillä on tämmöinen vähän karmivampi teema tällä kertaa, mutta siis ideana on lukea creepypastoja 1-2, mutta Emmi voi vähän kertoa meille creepypastojen historiasta, lyhyestä historiasta. Lyhyestä? No siis, ensinnäkin creepypasta on tällaisia pelottavia kauhutarinoita. Ja se tuli eka kertaa, tää sana creepypasta näkyy 4chanilla, eikä tämmönen nettipalsta. Joo, se on nettipalsta, hyvin vanha ja sillä on erikoinen maine. Kyllä, ja se creepypastan nimi tulee justiinsa copy-paste. Ja no creepy, no se on vähän selvä, pelottava. Mutta copy-paste kans, jotkut varmaan muistaa, kun WhatsAppissa varsinkin lähetit tänne viestiä, että lähetät tää 10 eteenpäin tai joku tulee sun ovelle ja niin edelleen. Itse lähetin eteenpäin kyllä. Ei pelottanut, mä vaan halusin jakaa sitä muille, koska mä tiesin, että mulla oli paljon kavereita. Siis mulla oli kaveriporukoita oikeastaan, niin me kaikkien lähetettiin jollekin ja sitten älä spämmi. Siis joo, ja mä muistan, mä joskus lähetin, niin sitten jonkun äiti suuttui mulle, kun se lapsi oli pelästynyt sitä. Ja sitten se oli soittanut mun äitille, ja mun äiti oli silleen, älä lähetä niitä. Ja mä olin, jos ne on totta, entä jos niinku... Kun mä en ole lähettänyt sitä yhtä viestiä, niin entäs se nyt vaikuttaa mun elämään tällä hetkellä? Mä en vaan tiedä sitä. Mä en vaan muista. Se on kyllä aika pahaa. Mullekin lähetettiin niitä ihan hirveästi. Oli semmosia tosi pitkään. Ja se oli kunnon siis kauhutarinat, mutta joo. Lemppareita. Niin. Mutta. Me voitais aloittaa tästä mun tarinasta, jonka nimi on... Me ei esitelty mua. Me ei esitelty ketään. Pahoittelumme. Joo, mä oon Emmi. Mä oon Milka. Joo, mä oon Janna. Mä oon vieraileva tähti. Kyllä. Joo. Mutta nyt me voidaan aloittaa tää mun tarinan lukeminen. Tai ei tää mun tekemä, mutta mun valitsema. Sen nimi on The Thing That Will Kill Me. Tämä on vähän semmonen foreshadowing. Ja siis niin, tää on enkuksi, mutta tulee tekstitykset toivottavasti suomeksi, jos me osataan tehdä ne. Ja on aikaa. Ei oo aikaa. No, meillä on taitoja ja jaksamista. Mutta I grew up in a tiny town in Vermont. Tiny in terms of population, not size. There were huge sprawling farms and wooded areas, but almost no people. More cows than people, which is standard for a lot of small towns in Vermont. So clearly not the most fun in the world for a kid who was sick of freezing winters and awful, balmy summers surrounded by boring Vermonters that didn't have many kids my age. My only close friend was Tina, who was a year older than me. We spent almost all of our time with each other, constantly dreaming about life outside of Vermont. The people in our town were strange folk, different than in other places. One thing I didn't realize about small towns until I moved to the city is how incredibly superstitious people in towns like mine could be. They believed in the strange, the paranormal. They believed in luvia. Mä en ole itse asiassa ihan varma, mikä toi luvia on. Onko kummallakaan teistä tietää, mikä on luvia? Ei, kyllä en ole koskaan kuullut. Siis mulla on jotenkin sellainen fiilis, että se ei ole mikään niinku sellainen oikea sana, että se on jollekin asialle. Niinku, mä uskon vaikka koiraan tai jotain tollaista. Mä believe in luvia. Niin. No mä luin vähän eteenpäin tuossa seuraavan lauseen alun ja se selittää, hei, kato, älä lue mun tekstiä. Ja kun mulla loppuu keskittymiskyky, kun mä näen sanan, että mä en tiedä, mutta heti kysyä asiasta, vaikka vastaus olisi seuraavalla rivillä. No mutta tästä saatte sen vastauksen. Luvia was an older French Canadian woman who had moved to Vermont when she met her husband. Eli se on tämmönen vanhempi naikkonen. Mä tiesin, että se on joku. Se on joku. Janna tietää. Tän takia me valittiin Janna tähän. Selkeästi. And everyone in town thought she was clairvoyant, psychic. Even my own parents did. One day, my mother lost her wedding ring. She had looked around everywhere for it. They called Luvia, and she immediately told them it was under old, rotting wood. They looked in the backyard, where my father had been tearing apart a decaying piano he'd found. My mother had helped him one day. The ring was there, under old, rotting wood. No mielestäni on tosi, tai siis niinkö, jos uskotteko te semmosiin esim. Vaikka selvännäköihin, jotka tietäis tommosia asioita? Mä en oo ihan varma. Mä tiedän, siis musta tuntuu, että silleen, jos sä niinku kuulet jonkun asian, että joku tapahtuu, niin musta tuntuu, että sä alat myös elämään siihen suuntaan, että se tapahtuu enemmänkin, että niinku, jos, no niin. Niin, että sen uskoo niin kovasti, että se sitten tapahtuu.
Niin, että sä oot silleen, okei, mä saan lapsia 3 vuoden päästä, okei, mä saan lapsia 3 vuoden päästä tai jotain tällaista. Niin sitten se automaattisesti. Ja sitten mä luulen, että ne ehkä sanoo sellaisia asioita, jotka on niin mahdollista tapahtua. Että sä et sano kuolevalle naiselle, joka kuolee viikon päästä, että jos sä elät vielä 10 vuotta. Niin, että ne on semmoisia enemmän geneerisiä asioita, mitä melkein kelle vaan voisi tapahtua. Niin, että sun lapsen lapset tulee olemaan hyvin onnellisia ja tollasta. Mutta entä just vaikka niinku tässä tarinassa on, että se ties, missä sen sormus oli. Jos joku sanoisi teille tolleen, niin se olisi oikeassa, niin mitä te ajattelisitte asiasta? Aika hullua. Kyllä siinä on vähän pakko uskoa tuossa vaiheessa. No mutta entäs on vaan hyvää tuuria, koska entäs Niin. ajattelet, että ihmiset vaikka yleensä hukkaa ne Niin, tai jonnekin. jos sulla ei valvontakamerat sun pihalla. Eli eli Se on häkkäröinen. Niin, mä oon tämmönen paranormaalinen, tämmönen, ei se ole se sana, siis vainoharhainen. niin, parantaa vain melkein sama asia. No niin. Mutta joo, täällä vielä jatkuu. After hearing a lot about Luvia from other townsfolk who seemed to think that she was 100% credible, Tina and I decided to go see her one evening to try find out whatever she could tell us about the future. I was skeptical, but it seemed like a fun thing to do as a joke. No siis totta kai, jos mä kuulisin, että meidän vaikka kylässä tai jossakin täällä, vaikka Oulussa olisi joku tommonen, niin totta kai mä menisin sinne ihan vaan vaikka vitsillä. Joo. Vaikka mä en usko, no mä en ehkä itse usko niin, että tommosiin Niin mä tietäis. haluaisin mennä hyvällä päällä. Läpäällä, no niinhän nääkin meni. Katsotaan, millä ne käy. Mua Niin. pelottais mennä itse. Miksi sua pelottais mennä Mä en tommoselle? tiedä. Tulevaisuuden tietäminen on pelottavaa. Niin, entä jos sieltä tuleekin silleen, jos sä kuolet viikon päästä? No niinpä. Hyi. No mut ei ne... No mut tuo on kyllä ihan totta. En mä välttis Niin. haluaisi tietää Tai tommosta. Joo, sun koira kuolee huomenna. Se jää auto alle, se karkaa. Ja se jää auto alle. Mä en päästä mun koiraa ulos. No joo. Mä ottaisin kaikki ovet kiinni. No mut Mutta onko se silleen, että pystytkö sä muuttamaan No niin. tulevaisuutta? Niin tollaista mä en halus kohdata. Siksihän kaikilla, jotka niinku tekee sellaista median työtä tai sellaista, niin nehän ei saa, niinku, tai silleen nehän ei saa kertoa mistään kuolemista silleen niinku Siis eikö? tarkasti. Ei mun mielestä. Mi- Mä en oo sotavarma, mutta silleen mä oon kuullut, että ne ei saa niinku olla silleen, että jos sä kuolet niinku huomenna tai silleen, ne voi olla silleen, joo mä näen jotain pahaa tapahtuu vaikka 3 kuukauden päästä. no toi selittää tosi paljon, kun aina näkee vaikka telkkarissa on ne, jotka mainostaa, että... Niin, että ne enemmänkin kertoo jotain niinku onnellista. Sä löydät unelmien miehen ensi vuonna, että saatte vuoden päästä lapsen ja menette naimisiin ja elätte loppuun elämänne onnellisesti jne. ja tällaista. Mutta mun mielestä ne ei hirveänä saa niinku kertoa mitään sellaista. Tai siis jos ne näkee, että juu, sä nyt Milka kuolet huomenna, että sut ammutaan tai tälleen, niin mun mielestä ne ei saa niinku sanoa. En oo siis ihan 100 varma, mutta joten mulla siis tuli vaan se, mä oon ihan 100 varma, mä oon kuullut tästä jostain, mutta mä en tiedä päteekö se kaikkiin. Joo. Silleen. Toi on ihan kiinnostavaa. On. Mä en oo jotenkin ikään ajatellut. Mä oon vaan ajatellut, että ne vaan sanoo sen muuten vaan. Mutta jos niillä on säännöt, joita niiden pitää seurata, niin... Niin, tai sitten ne on ehkä itse asettanut rajat, että ne ei halua niinku No siis no toki, ja sillähän... niin. Ja niin, no sit auttaisi, koska eihän siis... Mä uskon siihen, että jos mediat on oikeita, niin on myös semmoisia, jotka ei ole oikeita, koska se on tosi Niin, ihan helppoa varmasti. tapa saada rahaa tietyin tavoin, jos sulla on siihen kaikki persoonat silleen. Niin. Mutta nyt luetaan, että mitä ne menee sieltä, mitä tietoa ne saa. So we dropped by her house in the early evening, and she opened the door as we walked up the pathway to her house, before we even had a chance to knock. Tina elbowed me hard in the ribs and whispered that Luvia was clearly a psychic. She sensed us coming to the door. I whispered back that it probably had more to do with her house being full of windows and the fact that she probably saw us coming from a long way away. Either way, I started to feel strange the minute we got close to her. She was very old, very, very tiny and kind of sunken eye sockets and sharp cheekbones and a sort of concave chest cavity. It was more than a little unnerving. But she smiled and was sweet to us, and I started to warm up to her. Nothing about her or her house screamed creepy psychic to me. Just a well-dressed older woman in a cabin-style house. It looked like you'd imagine any typical grandmother's home, doilies, knitting, family magazines, etc. We told her that we were interested in a clairvoyant reading and handed her about $20 that we scrounged together between the two of us. She led us to the
She led us to her kitchen table and asked which us wanted to go first. Vitsi, mua muuten kiinnostaa. Siis toi miten noi kuvaston Luvia? Luvian vai sen kämpän? Se kuvasi molempia siinä. Naisen, joo. Joo. Niin siis se on niin kuin täysin melkein sama, miten yhdessä toisessa tarinassa kuvattiin yksi vanha nainen tai mummo. No mutta toki, kun alkaa miettiä, niin jos sulla on niinku vanha ihminen, niin yleensä niillä on Se tosi kiinnostavaa, kun ne oli kuvannut sen niinku samassa niinku järjestyksessä, just sen, kun se olisi pieni ja sunken eyes. Oi, se oli tosi kiinnostavaa, mä niin hetkonen. Onko mä kuullut tämän aikaisemmin tämän lainin? No tuo on kyllä. Mä luin pari tarinaa ja en just samassa järjestyksessä nähnyt noita kuvailusanoja. Mut En tiedä. Mulla pyörii ihan muuta siitä mielessä. Mitä sulla pyörii? En mä tiedä, siis kun mä vaan aloin miettiä, että joo, tälleen näin vaan. Siis mulla vaan lähti aivot laukkaan näin. Sitten mä mietin, joo hei mun mummo näyttää. Mulla tuli mieleen tosta mun mummo ja tälleen. No siis. Koska siis sä oot nähnyt mun mummon. Oon nähnyt Niin. sun mummon. Se aika hyvin niinku tuo kuvastaa sitä pieni. No, jos sä sen niinhan sanon, niin kyllä mä oon aika Siis samaa mieltä. Se on oikeesti, se on mua niinku, se on ehkä tän mittainen. Niin, No, tuosta istumasta. No niin, no, mutta se on mua niinku ehkä tähän näin. No joo, mutta silloin kun ihmiset niinku vanhenee, niin nehän Nehän menee silleen. nehän lyhenee. Painovoima vettää niitä puoleensa. Ja sitten justiinsa kun iho alkaa vanhenee, niin sitten se justiinsa siinä ei ole enää sitä kimmoisuutta, joo. Ja sitten niinku varsinkin silmien ympärillä, jos ikinä on kukaan nähnyt pääkalloa, niin niillä on ihmisillä yllättävän isot silmät, tai no ei silmät, mutta ne silmät on. Ne kolhot. Munat. Ei. Ne kuopat. Joo, ne kuopat. Kuopat. Niin ne tulee näkyviin enemmän, justiinsa kans niinku poskiluut ja kaikki semmoset. Tai siis, no, katsoo vaan ihmisen luuta, niin kyllä siinä on järkeä. Joo. On. Ja sitten, siis mulla tuli mieleen tosta, että entäs se on vaan naisen 6. aisti? Että se vaan oli silleen, koska kaikki äitit tietää aina, että mihin sä oot laittanut jonkun jutun. Että jos joku asia on hukassa ja sun äiti ei sitä löydä, niin se on sitten lopullisesti hukkunut. Niin se on mennyt sinne mustaan aukkoon. Meilläkin kyllä on Niin. tuo, että mä kysyn, että joo, ootteko nähnyt mun avaimen? Joo, ne on tuolla sohvan siinä vasemman kulman siellä lattialla. Niinkö, mitä? Miksi sä tiedät Niin, ton? niin. Miten sä... Niin, Tää meillä se on logiikka. vaan tää niinku meidän taito. Että mikä meillekin vaan koko ajan kohenee Siis, tässä. Tämä niin. logiikka ei toimi mun äidin kanssa. Se laittaa niin hyvän piilon sen tavarat, että se hukkaa ne itteen. Oi, Joo, voi. ja sitten on myös se, että mitä isä ei saa korjata, niin se on lopullisesti rikki. No tuo, meillä on niin. kyllä tuo kans. Niin. Siis mun iska osaa korjata niinku kaiken, miltei kaiken. Niin, siis mä vaan soitan äitille töihin, että joo, missä on toi. Se vaan, joo, kävikö kattoon tuolta ja tuolta ja tuolta ja tuolla. Ja sitten mä oon, okei, löytyy. Ja Joo. sitten mä olin silleen, miksi mä ite tiedän tätä vielä. No ehkä sun pitää Mutta vielä... ehkä sit kun mä oon äiti, niin Joo. sitten mä tiedän. Joo, sit sä saat sen 6. aistin, jos sä Niin. tiedät, että missä kaikki tavarat on. Ehkä tälläkin on, niinku, näillä medioilla on tää. Ne on Niitä aisti. lapsia. Niin, niitä on vaan niitä lapsia. Joo. Mutta tässä nyt katsotaan, että mitä Tiina kysyy siltä. Okay. Tältä meidän mediolta, jos se on sellainen vähän niin kuin medio, eikä se nyt ole. What can you tell me about my love life? Tina asked. Luvia had no crystal ball, tarot cards or tea leaves. She just closed her eyes and sat silently for about 2 minutes. Then she took a deep breath and said, Michael Carton. Tina stared at her for a few seconds until Luvia repeated, Michael Carton. The man you're going to marry, Michael Carton. Tina thanked her and repeated the name to herself a few times. Michael Carton, Michael Carton, Michael Carton. Luvia then turned to me. Whatever you can tell me, I like to hear, I said. It doesn't have to be about my love life or anything. Luvia closed her eyes for a few seconds, but information about me seemed to reach her much quicker than her visions of Tina's husband. She looked straight into my eyes, grabbed my hands, and said, The thing that will kill you is shedding its skin. The thing that will kill you is sharpening its teeth. The thing that will kill you is washing the blood off its claws. The thing that will kill you is gathering skins. The thing that will kill you, you won't see it coming. Mun mielestä, sori kun mä nyt keskeytän tässä, se jatkuu siis vielä. Joo. Mutta mun mielestä on tosi tommonen pelottava, tai siis, jos mä menisin mediolle ja se kertoisi mulle vaan sille mun kaverille, että joo, hei, sä saat tämmöisen miekkosen tulevaisuudessa. Ja mä kysyn vaan, että no kerro mitä vaan, niin mä olettaisin ehkä, että se kertoisi mulle samalla se tietoa. En, että se kertoo, että joku monsteri jahtaa mua, tai tulee Niin, se asia, mikä murhaamaan se mut. tappaa, on
puhdistamassa kynsiä äänessä. Niin, mitä toi tarkoittaa? Mitä? Milloin? Missä? Mitä mun pitää, mitä ihmettä? No se sanoi just, että sä et näe sitä tulevan. No siis niin, no tuo on vielä se, Niin, toi mutta loppu on se semmoinen hirveä. apua. Hirveä. No on. Kunnon ärjävikä tuli yhtäkkiä. Tän takia mä en menisi. Tän takia et menis. No mun Niin. mielestä toi silleen tosi kiinnostava. Mut just kun mä en uskoisi tohon, niin mä olisin vaan silleen, okei. No se vaan kertoo mulle jotain tommoista, että mua pelottais. Ja tuun uudestaan kysymään sitä lisää neuvoa tai jotain tommoista vastaavaa. Mutta sitten katsotaan miten nämä reagoi siihen. The three of us sat there in silence for quite a while. I felt sick, shaken up. Luvia looked as if she wished she didn't have to tell me about that. Is there anything that I can do to stop it? I asked Luvia. Slid our money back across the table to us. No charge for the reading. Ja siis tuo kans. Siis kun mä ajattelin just, että no kun medioilla sä saat helposti rahaa, jos sä oot semmonen feikki. Mut toi ei halunnut edes rahaa, niin se vaan kertoi sen. Se vaan niinku, anteeksi, mä traumatisoin sut. Sori kun traumatisoiduin, et joudu maksamaan siitä. Että sinänsä ihan hyvä. Ja tuo vaan niinkö, jos mä olisin se Tina, eikö se ollut se, joka just kysyi ton, niin Joo. sit Ei kun Tina oli se, joka sai sen rakkauselämän. no mä en kyllä tiedä koko päähenkilön nimi sitten ole. Ei sitä tainnut sanoa. Joo, no mutta se on, siis jos mä olisin sen saappaisi, niin kyllä vähän pelottais. Kun justissa se, että mä uskon siihen, että ne haluaa sen rahan takia, mutta jos ne ei halukkaan rahaa, niin miksi se kertoo mulle tommosta? Onko se vaan hullu? Ehkä se on psyykkinen. Ehkä tämän takia ihmiset uskoo, että se on psyykkinen, koska ehkä ne ajattelee vähän niin kuin minä. Joo. Sitten taas jatkuu. Vai? Joo. Joo. Tina and I slunk out of Luvia's house quietly. We didn't say a word on the way back to our houses. Tina just found out the name of her love of her life. I got to listen to a horrifying cryptic message about my death. I was 12 years old. I was fucking terrified. Aha! Se oli siis 12-vuotias, joka meni tämmöiselle ja kuuli tommosen kivan monsteritarinan. Mä niinku odotin, että se on niinku 15-19 tyysesti sen siellä. No siis joo, mullakin tuli semmoinen kuva, että ne on asunut siellä kaupungissa ja ne on ehkä, no siis alle 20, mutta ei 12-vuotiaita. Ne on vaan nyt päättynyt mennä sinne, niin kun ne muuttaa sinne kaupunkiin. Sitten mä sain jotenkin fiiliksen, että ne olisi ollut jotain 17-vuotiaita. Siis Niin joo. Tai niin. ehkä se tulee kanssa, että kun itse on 17, niin sit vaan ajattelee, että kaikki muutkin hahmot on, joita lukee. Niin, mutta sitten mä myös niinku, mä pystyn kuitenkin samaistumaan tuohon, että ne on 12. Tai silleen niinku mä pystyn sulattamaan se. Siis silleen, joo. mä pystyn niinku, tai silleen, mulla ei tuu se niinku shokkina. No siis niin, tää on se vähän silleen shokkina, mutta... Ei. On se shokkina, että se 12-vuotias joutui kuuntelemaan Niin, tota. sinänsä. Niin, Mutta sen, että se oli mutta- 12, ei ole silleen, niin. että okei, ymmärrettävää, mutta raukka parka. Niin, jos mulle olisi tuossa ruokalla kerrottu, että joo, sä et tiedä milloin sä kuolet, mutta se terottaa sen hampaita ja kynsiä, että oota vaan, kohta Niin. se tulee. Niin Joo. silleen, että juu, Tuo on kyllä ihan samaa mieltä. olisin mennyt opettelija. Voitko nää laittaa oveen lukkoon? Tänne ei tuu mörköjä kesken tunnin. Aletaanko laulaa? Kyllä. Katsotaanpa, Joo. miten tästä taas jatkuu. When Tina left me at my doorstep, she tried to make light of the reading. How does she know who I'm going to marry? She asked. It's not like some monster's going to get you, some skin-shedding, bloody sharp. It's not like some monster going to get you. It's not like some monster isn't going to get you. Mun mielestä toi on tosi jännä lause, kun ne sanoi, että... Tai siis mä en oo edes varma, mitä ne tarkoittaa tuolla, että joku monsteri niinkö sais sen tai niinkö löytäis sen, mutta sit samaan aikaan ihan niinkö... Et se on myös mahdollista, että kyllä se löytäis sen, jos tommonen olisi hypoteettisesti niinkö... Ne nyt vähän miettii sitä. Mm. For years I looked for it, the thing that will kill me. I could almost feel it. Sensed it just behind each car, swaying behind the trees at night, underneath the fresh snow, waiting outside my window. With every step I hesitated. Every time I tried to sleep, I could almost see it. What had she said about its teeth? I looked out for slouched skin, for blood, for skins, for hides, but I never found it. When I was 18, I left for college in California to get far away from the snow and the cold and the thing that will kill me. I stopped sensing it everywhere. My heart stopped pounding whenever I walked alone at night. Maybe, whatever it was, it stayed in Vermont. Maybe it wasn't a thing at all. People in California laughed when I told them a story, and it stopped seeming real. Just the rambling of a tiny, ancient French-Canadian woman. It wasn't real.
When I was 27, a wedding invitation came in the mail. Tina was getting married. This was the first I had heard of it. I was still in California and barely kept in contact with anyone from back east. It seemed like a past life. You are cordially invited to a wedding of Michael Carden and Tina. Wait, no. She had the name in her mind, Michael Carden, and she sought him out. It had nothing to do with Luvia. Her predictions weren't real. They couldn't be. Clairvoyants don't exist. It's ridiculous that kind of thing happens in the real world. Siis silloin, mä oon siis lukenut tämän kerran, mutta silloin ekalla kerralla mä olin, että niinkö, tää tarina varmaan menee siihen, että se monsteri vaan tulee suoraan jostain. Mutta mun mielestä se oli ihan kiva, että ne oli laittanut tohon just sen, että no nyt se meni naimisiin sen niinkö Michael Cardenin kanssa, niinkö se Luvia oli kertonut. Mutta on nyt vähän semmonen, kun se oli muuttanut pois ja se luuli, että se oli jäänyt sinne, niin miettikää itse, jos olisitte tuossa tilanteessa. Ja sitten niinkö, mä en tiedä mitä mä tais ajatella, mä olisin ihan silleen, että Paskat housussa. no vähän kyllä paskat housussa siinä, että no jos sillä nyt tapahtuu, että jos sen toi lukeminen on oikein ja se on nyt mennyt naimisiin sen miehen kanssa, jonka se Luvia sille nimes, niin entä jos se tyyppi, joka tappaa tai asia, mikä ikinä onkaan, niin entä jos se onkin vielä jossain, Siis, mulle tuli mieleen tosta, että entä se Will Clark onkin se monsteri. Oi. Siis toi Michael Carden. Niin, Michael Carden. Will Cart. No, Joo. melkein sama. On. No, Miten sä tollasta? En mä tiedä, siis kun ne meni sinne yhdessä, entä jos ne olisi saanut samasta aiheesta, mutta eri tavalla. Niin, ja kun sillähän kesti paljon vähemmän, siis 2 minuuttia se mietti sitä eka, ja sit just tolle se kertoi se vaan silleen niin hetkeksi, puff, sit se olikin se tieto. Niin. Tämä kyllä kiinnostaa teoria. Niin. Oi. On kyllä. Niin tollasen teorian mun aivot teki mulle. Joo. No katsotaan, Joo. miten tää jatkuu. Niin sä tiedät sen. Niin. En mä kerro, mutta Et kerro, älä kerro. saattaa olla ihan, että ei kyllä mitään tommosta ole. Kuuseen tai sitten vaan niinku. No siis no. Tai sitten mä oon vaan Megamind. Niin. Me ollaan nyt noin puolessa välissä tätä tarinaa, että ei tää niinkö, kyllä se kohta tulee ilmi. I went to the wedding. Tina, Michael, and I laughed about the whole thing. The psychic knew she predicted it. Of course she didn't. Tina and Michael decided it was nothing more than a funny story to tell their future children. Just tell us if you run into some beast with razor-sharp teeth that's gathering skins, okay? Then we'll think it's more than just a funny coincidence. I left the wedding as sure as I ever was that the thing that will kill me wasn't real, didn't exist. I'd look behind the trees, behind the cars. Nothing was waiting for me. Nothing was ready to skin me. I didn't know why I had been scared for so long. The best thing about Tina's wedding was that we got back in touch for the first time in a very long time. We were very different people than we had been as children, but we still shared more of a bond than we realized. She was happy, living in Vermont with Michael. She told me everything that was going on in our town. The population slowly increasing, the new schools they were building, the babies that were born. Luvia dying. As the years went on, her calls and emails got less and less frequent. She always seemed to be busy. Soon they tapered off completely. I missed her, of course, but I had my own life, and I could check in on my childhood home whenever I wanted. One winter, I came into town to visit my parents for the holidays, and decided I'd swing by Tina's house. I'd normally never just drop by, but she was pretty bad about answering her phone, and I really wanted to see her. Nyt toi Jannan tarina, mä en tiedä. Miksei se vastaa, miksei Tina vastaa sen bestiksi, että ei ne ollut kyllä bestiksiä. Mutta eikö ne ollut just bestiksiä? Tai no siis ne oli, mutta Silloin pienenä. ne oli pienenä ja ne oli siis nyt erilaisia. No edelleen kuitenkin läheisiä. Niin, joo. Mutta apua. Vähänkö siistiä, jos mä ikinä muuttaisin jonnekin isompaan kaupunkiin ja sitten aina pääsis takaisin sinne omaan pikkukaupunkiin, olisi kyllä ihan kiva. Ihan vaan random asia, mikä tuli mieleen tosta, mutta Vähän niinku täällä on kyllä. Me asutaan siellä syrjäpaikassa. Syrjäpaikassa ei tapahdu kyllä yhtään mitään. Miksei meillä ole tommoista mediotyyppiä? Siis älä vaan. Miksei meillä ole tommoista mitään ranskalais-kanadalaista mediota? Niin siinä puistoeessa olisi vaikka. Joo, siis Me aiemmin luultiin, että siinä on semmonen pellemetsä. Se on pienenä. niin silloin, kun, ja siis jotkut varmaan muistaa, kun oli se pelle juttu, Niin, että niin. 16 tai... apua mä oon, no en mä kyllä kauhean vanhaa, mutta tosta on kyllä Siis- kauan aikaa. niin. On. Niin me aina, kun tuli myöhään ja sitten talvella oli tosi pimeetä, niin me saatettiin toistemme, tässä on niinku se metsä, saatettiin toisemme aina, ihan kun me tahansa me oltiin, saatettiin toisemme siihen puoleen väliin.
Ja me siis asutaan varmaan niinku 100 metrin päästä toisista. Niin, siinä on vaan se metsä, tai siinä oli se metsä, ei ole enää. Niin. Niin sitten me yhtä aikaa lähdettiin juokseen. Ja sitten me tehtiin jotain eläinääniä, että me ollaan päästy perille. Tää on tää lasten logiikka, kato, kun Niin. ei pellet nappais eläimiä, Niin, kun me ne nappaa oltiin ihmisiä. kauheana jotain susia, kettuja, karhuääniä. Ja sitten me okei, nyt se on perillä, nyt voi mennä sisään. Joo. Ja sit kans, kun meidän takapihan on tosi pimeä, niin mä pelkäsin sitäkin. Niin mä pelkäsin sitä, mihin laitetaan vaatteet kuivamaan, mikä se on? Pyykkitellinen. Ja pyykkiteline, koska siis se hohti melkein niinku valkoisena siellä. Niin mä aina, että nyt oikeesti joku on riivannut tuon tai jotakin tapahtuu, että niinku sieltä tulee se pelle. Että se ei tule sieltä mettästä, vaan se tulee meidän takapihalta. Niin se oli kyllä semmonen. Hyvin mentiin tähän pellekeskusteluun. Mutta joo, katsotaanpa mitäs Tinalle kuuluu. I pulled up to her and Michael's house. 2 cars were in the driveway, so I figured they were both home. I walked up and rang the doorbell. Michael opened it, dressed in several layers and a large coat, as if he had just come in from the snow. He invited me inside. He looked very surprised to see me and asked if I had talked to Tina recently. I haven't, actually, not in several months. Sorry for the invasion. I don't usually just drop by like this, but I was wondering if I could see her. I figured that you'd have heard. She left me a few months ago. Just up and left. Hasn't spoken to me since. Oh God, I said. I'm so sorry. I had no idea. He took off his coat and hung it on a coat rack by the door. Can I take your coat? He asked. I told him it was all right, that I wouldn't be staying long. I was just so shocked that she'd do something like that. He was a really good guy. I'm sorry. I was about to get ready for bed. I've got an early work day tomorrow. Do you mind? He kicked off his shoes, pulled his sweater off, and headed towards his bathroom. I settled in, looked around her home. Of course I don't mind. Do you know where she went? I don't, he yelled from the bathroom, mouth full of toothpaste. She didn't call until she was gone. That's awful. I'm sorry. Siis mun mielestä jotenkin toi on tosi outo skenaario. Tai niinkö... Niin. Mulla tuli kans mieleen, että jos se sen paras kaveri onkin se hirviö. Siis tää nyt, joka meni tonne kyläilee. Ei. Siis Tina. Tina, siis joka lähti. Niin. Entä jos se onkin se? Niin. En mä tiedä. Mä vaan koitan käydä läpi. Mut miksi se ois se Tina? No koska ne oli samassa huoneessa. Niin sitten se tuli niin vahvasti siitä heti. Se oli nähnyt eka sen Tinan tulevaisuuden, mutta se kertoi vaan sen rakkauselämän. Ja sitten se kertoi sille sen, että tuli heti. Se näki sen. Niin entäs oli nähnyt myös siinä rakkauselämän niin kuin kyljessä sen, että on joku hirviö. Mut sit mä mietin, että voiko se olla totta, jos se oli se, että se thing is, the thing that will kill you is shattering her teeth. Niin sitten, että voiko se olla se, mut silleen toi kävi mun mielessä. Tuo on kyllä kans erikoinen. Sä ajattelet niin järkevästi. Onko sulla mitään yhtä järkevää sanottavaa? Ei. Mulla ei ole mitään järkevää sanottavaa. Mä mietin, että on tosi epämukava tilanne jo. Meillä on parhaan kaverin talolle ja se lähti. Tai siis niinku, just siellä on vaan se mies jäljellä, joka oli totta siitä niinku jutusta. Niin. Se mulle kyllä tuli mieleen, että jos sinä on käynyt niin kun sen jälkeen sillä just tällä, mikä Luvialla. Mutta se sanoi, että se kuoli. Niin, mutta siis ennen. Se kuulu suoraan niin kun sen, niin kun, jos se on käynyt ennen kuin se on kuollut, että ei se kuollut suoraan sen jälkeen, kun ne lähti. Siis niin, ja kun tää on asunut, siis sen bestis asui siellä pikkukaupungissa. No niin, että jos se on käynyt siellä, joku uusi asia on tullut toteen, mitä se on sanonut, niin se niinku säikähti sitä, että just sen paras kaveri, niin kun sen tää tulevaisuus tulisi toteen. Ja sen takia se jätti tämän miehen, että no ei se ollut mun tosi rakkaus, niin kun mä lähden nyt, että niin kun, että ei se voi olla totta. No, tuokio on kyllä, teillä on hyviä teorioita. Mä en voi kommentoida asiaa enempää, kun valitettavasti mä luin tämän. No niin, voitko lukea? Joo, luen. Minä luen. No niin. He started flossing and when he saw me looking towards him, closed the door for privacy. When I heard the shower water start running, I pulled out my phone, figuring I'd take this time to look through Tina's last messages to me, to see if she gave any hint to where she went, any clue. My phone fell out of my hands as I grabbed it out of my bag, and I saw it drop beneath the couch. As I felt around under the couch for my phone, my hand hit something else.
a massive clump of long hair. I pulled it out from beneath the couch. It seemed so strange. Such a large mass of hair. Se kuulostaa niin kuin mun käyntä. Siis tuo kuulostaa just siltä mun teorialla. Se on tyyliin se mies sheivannut sen ne hirveä karvat pois just ennen kuin se tuli. Joo. En mä Mutta, tiedä. Mä just Suakin- mietin, että jos mut se on alkanut suakin- tiputtaa sen niinku hiuksia, Mutta- siis kun se puhuu sen ihosta. mutta brown hair, Tina's shade. Niin toi vielä vahvistaa sitä sun. Niin. Niin. Kun ne, Sä oot oikein, se sä oot sanoo, oikeassa, se sanoo, joo. että se on niinku saman väristä se karva tai se, ne hiukset. Siis mulla tuli ihan kylmiä väreitä. Siis mä menin ihan niinku, mä olin, mua niinku jännittää. Vaikka mä tiedän, että ei ole niinku totta. No siis se on se idea, että tää jännittää. Niin. Niin. Tän takia Niin. tämmöiset tarinat on tosi hyviä. Tän takia mä valittiin tän. Tässä oli semmoista Niin. pientä jännitystä. No Ja, niin, jatka. joo. Mulla on liikaa niinku paineita tässä. Hair with a piece of scalp still attached to it. The thing that will kill you is gathering skins. Joo, no niin. Sä oot oikeassa, oh my god. Vai? Paitsi, että jos sanoo sen nytten, niin onko tää niinku, että se yrittää johtaa meitä harhaan? Mutta kuunnelpa. Tässä tulee nyt lisää lauseita, lyhyitä lauseita, Joo, jotka antaa Kyllä. paljon ajatuksia. Joo. I turned towards the bathroom door. Michael was still showering. The thing that will kill you is washing the blood off its claws. Flushing, brushing. The thing that will kill you is sharpening its teeth. Koska sehän siis flossasi sen hampaita. Oh. Eli onko se sitäkin se mies, jos se on tappanut Tinan? Jatketaan niin. Katsotaan, antaako ne lisää tietoja. Sloughing off his outer clothes, his shoes. The thing that will kill you is shedding its skin. Oh God, the thing that will kill me. I heard the water shower stop. Movements from inside the bathroom. I ran out the door, slammed the door, sprinted to my car, shaking, watching the door. My hands fumbled with keys, shaking, shaking. The door to the house opened. My car started. I drove. I didn't look back. I drove all through the night, through most of the day, only stopping when I absolutely had to. I had no idea if he was following me. I had no idea what I had just seen. My heart didn't start beating normally again until I was 2 states away. I went home. This was months ago. I called the police. They investigated. Nothing turned up. To sure she just left him, moved away. Maybe she did. Maybe she's far away, safe. Maybe nothing's coming for me. Maybe Michael's just a poor guy whose wife let him. Maybe it's nothing behind the trees, in the snowdrifts, underneath the cars, outside my door at night, and the windows. Maybe it's nothing. Probably it's nothing. Luvia's been wrong before, hasn't she? The thing that will kill you, you won't see it coming. Ja siihen loppuu meidän tarina. Oikeesti, eikö siinä kerrottu? No, eipä siinä silleen suoraan sitä kerrottu. Tästähän on No siis siis mun teorioita. teoria on sitten oikeassa. No siis yhdellä teorialla on oikeassa. Siis, tai sitten, oh my days. Ei! Eikö sä valitsit tällaisen, missä ei kerrota? No koska tämmöiset on parhaimpia, missä lopussa jätetään vähän se auki, niin sit siinä saa teorioida itse, että hei, mä en mikä siis sitä on. viikkoon tuun nukkumaan, kun mä oon yöllä näin. Se on niinku menee näin. Mulla on huoneessa semmonen taulu, missä on punaisella langalla kaikki. Joo, semmonen kunnon FBI-etsintä. Niin. Mut kyllä se siis, oh my god, toi oli hyvää. Onko sulla mitään teoriaa siitä, että mitä tapahtui? Että kuka oli se the thing that will kill me? No se oli, kyllä mä uskon, että se on toi mikä Michael. Michael. Niin, koska sitten et sä olettaisi, että sun parhaan kaverin mies tulisi tappamaan sut. Mut sitten, No, joo. päätyykö se joskus tappamaan sen, on mitä mulla on kysymys. Ai siis, Siinä että edelleen tää... on Will, eikä niin kuin, mitenkään May. Et niin kuin, kuitenkin, niin kuin, onko se edelleen niin kuin, just, että pystyykö se muuttaa sun tulevaisuutta? Niin, että tappaako se sut vielä myöhemmin vai Niin. niin. jääkö se vaan silleen, että sä kuolet vaan näin? Eli te uskotte molemmat siihen, että niinkö se mies tappoi sen Tinan bestiksi? Eikö sen Tinan? Niin. Niin, Mies tappoi Tinan. Ja nyt se mies on se thing that will kill me. koska se mä mietin, että se oli se hiuksia. Jossa oli osa Niin. päänahkaa kiinni Niin, vielä. jos musta tuntuu, että just se on niin kun, sen jälkeen se Michael päästi niin kun, hävitti sen, koska ne sanoi just, että poliisit ei löytänyt mitään todisteita. Ja se olisi todiste. No mut... Se olisi aika hyvä todiste. Niin. Kun siinä olisi niinku DNAta ja kaikkea. Niin, eli... Mut entä jos se ei ollutkaan Tinan
hiuksia. No mutta kenen se sitten olisi? Niin. Entäs oli joku Joku random- on kuollut siinä talossa. Niin. Joku on Kuiten- kuollut, mutta Kuitenkin jotakin on käynyt. Mm. En silleen, niin kyllä nyt jotakin on tehnyt. Tai sitten se Tina on tehnyt jotakin. Entä jos se on lähtenyt tappamisreissulle ja jättänyt sen yhden siksi? että Tina olisi se monsteri, se on lähtenyt tappamaan vähän ihmisiä ja No. sitten se tuo ne huurit sinne sen kotia ja sen mies on ok sen kanssa. Ja sitten se jossain vaiheessa sanoo, että en olekaan ok, muuta mä pois. Mä pysyn tässä mun ekassa teoriassa, joka on ihan joka siis tuli mulle niinku heti mieleen. Toi oli niin hyvä. Miksi sä arvasit sen? Niin, koska silleen, miksi muuten, kun jos, annapa käsi, mä oon nyt se Luvia. Mä katon nyt tässä Tinaan tulevaisuutta. Joo, mä en vielä pääse ihan siihen rakkauteen. Mä näen siellä jonkun ihmisen. Joo, mä näen se päätyy sen rakkaudeksi. Joo, mutta se päätyy myös joksikin hirviöksi ja se jättää sen JNE, mutta se ei kerro sille Tinalle, että joo, se on sun rakkaus. Niin miksi se kertonut sitä? Sitä mua kiinnostaa. Miksi sä kerrot sieltä toiselle? Koska se halusi tietää vaan sen rakkaudesta. Niin. Hei niinpä, tuo on kyllä hyvä. Mä tietenkin Toi on hyvä. sivuutin ton asian kokonaan. Niin, ja sitten kun se toinen kysyy, että kerro mulle ihan mitä vaan, niin sit se niinku yhdistää. Se yritti varoittaa sitä. Niin. Oh my. Tämä on kyllä sama teoria mun kanssa. Mä nyt koitin vaan, että Mä jos oon teillä ihan olisi vielä liikaa jotain. kattonut true crimea. No mäkin on jotain, Mulla on mutta hirveänä teorioita kaikkea. no, mulla on semmoisia huonoja teorioita ja mä en kyllä monesti edes tajua näistä mitään, mutta tää oli semmoinen, kun mäkin silleen tajusin ja oletin, mutta täällä siis tosi moni oli kommentoinut, että no kumpi nyt oli se ja että niinkö, mitä tapahtuu ja monilla on vähän erilaisia teorioita, semmoisia, niissä on vähän semmoisia koluja, että ei ole ihan järkeä, mutta ne on aika kiinnostavia. Niin. Joo, lähdetäänkö nyt medialla käymään? Joo, lähdetään mediolle ja katsotaan, että kenen perään tulee se jonkun meistä mies, tulevaisuuden mies. Siitä mä kyllä tykkäsin, että se ei ollut... löytyykään. Niin. Siitä mä tykkäsin kyllä, että se ei ollut oikeasti monsteri, vaan se oli niin kuin ihminen. Niin, Tai se oli mies. Monsteri siltä. Mies, no niin, mutta mun mielestä siis varmaan tarkoittaa sitä, että kun ne käyttää kielikuvia siinä. Niin. Että sen voi ymmärtää silleen monella tavalla, että eka ajattelee, että monsteri, koska sillä on niinku kynnet tai semmoiset claws. Niinku, Niin. Niin. mut sit se, Mulla tuli mieleen joku ihmissusi. joo, mulla Niin. kans. Mä ajattelin, että se on niinku ihan Niin. niinku toispuoleinen otus, joka vaan on nyt yhtäkkiä Niin. täällä. Et niinku esimerkiksi Wednesdayssä, siinä sarjassa. Siinä on se hirviö. Mm. Mä en muista ollenkaan, vaikka mä oon kattonut tässä. Se on se, Niin. se, ketä Wednesday bussaa. Hei, mä muistan, sit siinä on semmonen Niin. epic taistelu. Niin mulla tuli semmonen niinku mieleen. No joo, no kyllä mä tajun ton. Mutta pitäisikö meidän lopettaa tämä meidän jakso tähän? Niin. Joo. Niin, hyvää myöhäistä Halloweenia ja nähdään toivottavasti ensi perjantaina. Ehkä. Toivottavasti. Toivottavasti. Tai no ei me nähdä, mutta Te näette. jonkun. Mä haluan, että ne näkee jotain muuta tässä, joka on myös podcasti. Hei hei. Hyvästi. Paina nappia. Ota rekki pois päältä. Kyllä. Kuuntelit Mediaso-infon Tiedon tietäjät podcastia. Sarjan ovat tuottaneet Osa on media-alan opiskelijat.